Petteri miettii siinä pääsavuten, että miten tuon toisen radan saisi haltuun, kun toinen on mitä parhaiten hallussa. Ja tuossa Oskula taisi mennä vähän ehkä suorempaa linjaa. Kyllä meni suorempaa, ylempää ja kovempaa vähän samalla tavalla kuin meni radalla 14, mutta radan 14 se ei sitten kestänyt sitä. Että nyt olisi tärkeä kohta tehdä kaato. Petteri jatkaa samalla pallolla nähdäkseni. Kyllä, mutta nyt siirtyi selvästi vasemmalle vielä lisää, että hakemaan vähän kulmaa sieltä, jolla päästäisiin taskun puolelle. Lähti aika hyvän näköisesti. Siinä sieltä, se. Kyllä. Eikä tarvinnut edes voimalla ratkaista hommaa, että ihan siististi edelleen laitetaan pallon radalle ja vähän jyrkempää lähtökulmaa niin sanotusti. Tuohan se taito on, kun tietysti epätoivo vähän jo jyskyttää päässä ja silti malttaa vielä tehdä siistin suorituksen ja antaa pallolle aika ja tila. Ja se on loistavaa keila-alua se. Ja nyt täytyy saada sitten onnistumaan jälleen tämä kotirata. Kyllä. Ja siinä se on. Ja mukana pelissä. Kyllä kummallakin on niin hyvä luotto tuolle radalle 13, että ehkä Osku on vähän pannut tosiaan tuon sen raakana tässä viime aikoina nämä heitot, että katsotaan mitä nyt. Niin kun prässääminen ei auta tässä kohtaa, että tarvii kuitenkin sen hyvän heiton. Edelleen kuitenkin nyt aukesi aika paljon. Nyt oli hyvä. Mutta sai mennä aika vajaaksikin ja edelleen ei ollut kyllä mitään jäämässäkään, vaikka aika vajaa osuma oli. Toi on niin järjettömän tehokas tuo Oskun heitto. Harva saa keiloja liikkumaan tällä tavalla Lahden keilan hallissa, kun Osku saa täällä. Tai missään. Kyllä tässä tämä pallon teho tulee kunniaa. Vaikkakin tarkastikin pitää keilata, että pelkällä tekniikalla tätä hommaa ei ratkaista. Ja tässä tilanne Oskun tekemällä tuplalla hän on jälleen hivuttautunut 10 pinnan johtoon ja 9 ruutuun mennään. Voiton kannalta tärkeä heitto ja siinä se on taas. Pitää ainakin avaimet omissa käsissä. Kyllä, 20 pinnan johdossa ja nyt Petterillä on tietysti tämä. Tässä näkyy, Osku panee vähän paremmin mielestäni palloa rataan ja ulos ja ihan täydellinen. Kyllä oli hieno heitto. Kestääkö? Kyllä kestää. Kyllä Petteri on näissä paikoissa laittanut kyllä aika takuu varmasti palloja taskuun ja on näin pari viime vuoden aikana, kun on ruvennut keilaamaan enemmän selkeästi kilpailuita ja muuten, niin näihin paikkoihin tämän tyyppinen laukaus on aika usein tullut. Upea veto ja kyllä tässä paikassa. Ja nyt melkein voisi aavistella, että Petteri Salonen lopettaa loppupötköön. Niin. Vähän tiukempaa linjaa lähti, mutta hyvin pallo pysähtyi taskuun ja loistokaato. Niin kuin oli, niin radalla 13 kaikki heitot on kaatoja tähän mennessä. Kyllä. Mahtavasti juoksee tuo pallo ja tekee tuon työnsä ja upean näköistä keila-alua kaiken kaikkiaan ja nythän tässä tilanne on se, että jos ja kun Petteri tekee vielä yhden mutta ei, tuo oli kyllä nyt paha virhe. Pallo meni aikaisemmin ulospäin kuin edellisellä kerralla ja näin aika jyrkästi kääntyi sieltä. Jyrkästi kääntyi ulos ja
227 tulee paikolla tässä ja se tarkoittaa sitä, että Osku Palermaan on heitettävä 9 paikko 9. Anteeksi, 9 paikko kaato voittaakseen pinnalla. Kyllä. Mutta 9 paikko 9 tulee tasapeli, 7 paikolla häviää. ei paljon helpompia olosuhteita lähteä safe-timellaan suoraan taskuun. Ei, koska tämä oli tämä hankalampi rata, kyllä. mutta toisaalta hän on kyllä osunut tässä aivan erinomaisesti. Kyllä. Eipä ole ollut niin kuin ongelmaa. Kaatoja ei ole ihan tullut kuin puolet näistä tämän radan heitoista, mutta osumia on ollut kaikki. Suuremmin pohtimatta Ai. pallo taskuun ja sillä voitto kotiin. Kyllä. Luulenpa, että tätä Osku tuli täältä hakemaan ja Niin, ei tainnut olla mitään muuta tavoitetta kyseiseen kisaan. Ja Euroopan tourin pistepotti niin, kasvaa ja ero kasvaa seuraavaan. Eurotuurin kovin tykki. Kyllä. Ei ole ollut toistaiseksi omalla maallaan profeetta, mutta nyt on sekin hoidettu. Ja Osku näyttää helpottuneelle. Niin. Hieno hetki. Ja sitten aletaan siirtymään palkintojen jakoon ja tässä loppulukemat. Osku Palermaa 235 ja voitto Petteri Salosesta, joka pani hyvin kampoihin 227. Tällä kertaa ei ihan Petterin loppurynnistys riittää. Mestari Osku Palermaa. Näin Ebonite Lahti Open on tauonnut ja voittaja Osku Palermaa onneksi olkoon. Kiitos. Olet hallinnut Eurotuuria nyt pari vuotta. Ensimmäinen voitto kuitenkin tämän tason kisassa Suomessa. Joo, että Ballmastersissa on kerran päästy lähelle toiseksi, mutta ja siinä tietysti ne saumat onkin ollut tähän mennessä, että Ballmastersissa, mutta nyt päästiin tänne kokeilemaan ja sattui käymään tosi kivasti, niin ei voi muuta kuin olla tyytyväinen. Oltiin tosi syvällä kolossa siinä ekassa finaaliosassa tänään ja sieltä tultiin ja mentiin sitten koko matka. Ratkaisit aika persoonallisella tavalla tuon finaalirataparien aika suuren eron. Rupesit heittämään tuolla 14 pitkälle ja se toimi. Joo, se ensimmäinen sarja Petriä vastaan vielä onnistui ihan omalta. Tuntuu, että menee vielä normiheitolla, mutta tässä sitten valo on ollut tuossa ja rata on kerännyt kulumaan, niin tuntuu, että se oli paras ratkaisu. Se on kuitenkin, ei nyt ykkösheitto, mutta ei ole mitään, mitä mä en kammeksu käyttää. Että se näyttää varmaan pahemmalta, miltä se tuntuu. Niin kyllä se hienosti toimii ja niin, mitäpä siinä voitto tulee. Mihin tämän jälkeen? Nyt mennään käymään kotona Ruotsissa, että tullaan ensi viikonlopuksi tänne taas Suomeen pelaamaan liigaa, että ei tässä kerkeä laakerilla lepäämään. Eurotuuri jatkuu kuitenkin sitten vielä, minne päin lähdette siinä? Napoliin mennään tuossa heti syntymäpäivän jälkeen, eli 3. viikonloppuun marraskuuta. 23. on finaali siellä, niin tässä onneksi vähän levähtää eurokisoista kuukauden verran, mutta kyllä tässä silti keilailua riittää, että ei voi panna pyllejä pussiin. Vähän rennommin tietysti otetaan, mutta samoilla tavoitteilla, että haetaan sieltä kiertojen voitto kotiin. Oikein. Vielä kerran suuret onnittelut ja mitä parasta jatkoa.